Heippa! Kerrositko nimesi? Minä olen Martta Mattila. Ja kuinka vanha olet? Olen 68-vuotias. Joo. Ja kerrositko minkälaista vaiva sulla on? No mulla on niinku täältä oikean puoli tämä vatsa on todella kipeä ja sitten minusta tuntuu se vaan säteilee täältä ja täältä lapaa ja sitten vähän kylki kaaressa. Kyllä. Milloin vaivat on esiintynyt ja kuinka kauan se on? No se on, kipu on tullut tänään, pari tunnin sitten, että ihan tänään. Joo. Osaatko kuvailla minkälainen kipu? Onko kova kipu vai se on todella kipeä ja semmoista pistävä kipu enempää sitä. Onko se tosi kova? Osaatko kuvailla tai antaa pisteitä 1-10 kivusta? No 9 pistettä antaisin tähän kipuun. Olen todella kipeä. Kyllä. Ja oletko syönyt mitä erikoista tänä päivänä? No itse asiassa käytiin minun puolison kanssa hakemassa grilliltä tuolta ruokaa. Kyllä. Ja minkälainen ruokatottumus ja söitkö monipuolisesti ruoasta? Kyllä me ollaan aika hyvin syöty, mutta meillä on semmoinen perinne kotona, että me käydään sitten joka viikonloppu hakemassa jotain grilliltä tai sitten pizzaa tai semmoista. Joo. Mäpä vähän koskee, että onko kosketusta? Joo. Sulla on kosketustakin on kipuja. Joo, todella arka. Joo. No, mäpä konsuloi lääkärille ja sitten pääsee lääkärin vastaanotolle heti. Kyllä. Ja hän varmasti tutkii lisää ja sitten määrää näitä laboratorikokeita. Mutta ennen kuin sä siirrät, niin mä otan sinulta perusmitaksia ja sitten verenpaine. Sä oot käynyt lääkäriin vastaanotolle ja olet myös käynyt kuvaukset ja samalla verikokeetkin on otettu ja ne on tuloksia on tullut. Lääkäri on todennut, että sinulla on sapirakotulehdus. Onko se vaarallista? On se vaarallista sun kohdalla. Se on akuutti, niin se pitää tehdä leikkaus. Siirtämme sinua osastolle ja siellä me aloitamme sinulle antibioottihoitoa ja neste- ja kipuhoitoakin sieltä. Kyllä. Kiitos. Päivää! Päivää! Minä olen osastosairaanhoitaja. Hei! Minä tulen nyt tiputtamaan sinulle antibiootti. Aloitetaan sinulle antibiootti. Joo. Minä tarkistan ensin henkilötunnus. No onko oikein? On. No hyvä. Niinpä laita sulle. Noin. Onko muuten minkälainen vointi sinulla on? No ihan hyvä. Vähän kipiä on vieläkin. Joo. Onko kova kipua? Tarvitsetko sinä kipulääkettä? Kyllä minä tarvitsen. Kyllä. Pystyy nukkumaan yöllä. Joo. Minäpä tuon sinulle kipulääke myöhemmin. Joo. Tämä antibiootin jälkeen, niin katsotaan sitten. Kyllä. Onko sinulla mitään lisäkysyttäviä? No itse asiassa on sen leikkauksesta. Mä vähän sitä mietin, että miten mä valmistaudun siihen. Kyllä. Huomenna tämä olla jo ravinnoutta, koska huomenna sä lähtee leikkaukseen, niin ei saa enää mitä syödä ja juoda. Ja peseytyminenkin pitää huolehtia ja ei mitään koruksia siinä leikkaukseen. Ja sä saa huomenna lisää tietoa, miten valmistautua tähän leikkaukseen. Niin tulee vielä lisää tietoa. Hei, mä oon sairaanhoitaja Kympi-osastolta. Tuun hakemaan meidän potilas. Joo, mä oon sairaanhoitaja Salla täältä Herämystä. Joo. Teillä taisi olla tää Martta Mattila. Kyllä, joo. Elikkä Martta tuolla oottelee tosiaan. Hän on ihan valmiina ja mä voisin vähän kertoa sulle nyt tästä leikkauksen kulusta ja tiedätte sitten siellä osastolla vähän, että miten on mennyt. Elikkä
Martalle on tehty tuossa aamulla sappirakonpoisto ja me tehtiin se tai he tekivät sen siellä avoleikkauksessa. Kyllä. Ja leikkaus meni ihan suunnitelmien mukaan, ei mitään komplikaatioita sen suhteen. Ja Martta nukkui tuossa aika pitkään, mutta on nyt ihan hereillä. Joo. Ja on saanut vähän syötyä ja juotua ihan normaalisti. Siellä vielä nesteitä tippuu vähän tukemaan nesteytystä ja pissaa on tullut ihan hyvin. Ja vitaalit on ollut koko ajan ihan hyvää luokkaa. Äsken kun kävin katsomassa, niin oli verenpaine 130/71 ja pulssi oli 63 ja saturoinut siinä 90 ja saturoinut siinä 95 ja 98% väliin. Ja lämpö on ollut nyt 36, mutta oli tuossa vähän vilunen, niin siellä on lämpöpeitto ollut vähän tukemassa että Kyllä. ei ole sitten kylmissään ollut. Mutta mä voisin antaa sulle tommosen lapun sitten mukaan. Siinä on vähän tarkemmin kaikki tiedot, sieltä näkee vielä. Ja niin. Näillä mennään sitten. Joo. Kyllä, mä otan sitten tuossa Hyvä. matkaan. Joo. No niin, kiitoksia. Hei. Kiitos. Päivää Martta. Päivää. Miten voi? Voi hyvin. No Parempi niin. olo nyt. Hyvä. Onko sä kipeä vieläkin? Ei ole kipeää. Kipulaki on altanut. Joo. No niin, hyvä juttu. Lääkäri on sitä mieltä, että sä pääset tänään kotiin. Kyllä. Joo. Niin katsotaan sitten tässä yhdessä, että miten sä sitten jatkossa niin nämä ruokatottumus ja sitten tämmöiset. Niin mä annan vähän sitten sulle ohjeita siihen. Joo, siihen myös sitten haavahoitoonkin. Kyllä. Joo. Kyllä. Että kyllä sä voit käydä suihkussa ihan normaalisti, Joo. mutta muista se käsihygienia on se tärkeä. Että ennen kuin sä putsaa sitä haavaa, niin pese kädet hyvin. Joo. Ja sitten liikunta. Pystyt liikkua ihan normaalisti, mutta vähän semmoista kevyttä. Ei mitään raskaita. Joo. Ja sitten vedenjuonti on se tosi tärkeä. Joo. Sitten mä sitä vielä vähän sitä, että sappi, ruoka. Joo. On justiin niin noita paljon tämmöisiä täysjyvää ja paljon kasviksia, hedelmiä, marjoja, tämmösiä. Että joo. Mutta mä ajattelin, että jos mä antaisin sulle sitten ravitsemusterapeutti yhteistiedot, niin sä pääset sitten tutustuu vielä kunnolla. Niin näkee vähän sitten. Joo. Ja mä voin soittaa Riille. Joo, kyllä sä voit soittaa. Joo, annetaan sitten sulla sen yhteystiedot, niin pääset tutustuu vähän tarkemmin. Niin. Ja mitenkä sitten tuo alkoholikäytö? Joo, kyllä mä sitä vähän juon. Joo, niin jos käytät sitä alkoholia, niin käytät sillä kohtuullisesti, ettei sitä liian liikaa. Kyllä. Joo, ei tässä kuule mitään, kunhan vaan toipumisia. Ja Kiitos. Kiitos. No niin, heippa! Hei hei.